Mikä on hätänä, Annabelle? Oho, sinähän olet kuuma. Oletko sinä kipeä? Älä itke. Me parannamme sinut terveeksi. Katsotaan kurkkuun. Se ei ole punainen. Sitten mitataan kuume. Ota kuumemittari. Nyt kuunnellaan hengitystäsi. Oho, Annabellella on korkea kuume. Olet siis sairastunut. Nyt me hoidamme sinua. Jotta kuume lähtisi, otsalle pitää laittaa kylmä kompressioside. Katsotaanpa ihoa. Sinulla ei ole näppylöitä. Tarkistetaan vielä, etteivät korvat ole tulehtuneet. Pitää tehdä pistos. Käänny ympäri. Tämä ei satu. Nyt sinä paranet aivan pian. Mene sänkyyn lepäämään. Niin minä valmistan marjakiisseliä. Minulla on tyrnejä, mustikoita ja punaviinimarjoja. Aloitetaan pesemällä marjat. Sitten keitetään ne suuressa kattilassa. Voitko jo paremmin, Annabelle? Mitataan kuume uudestaan. Kuume on laskenut. Lääke tehosi.
Nyt Annabelle saa vielä terveellistä marjakiisseliä ja paranee kunnolla. Tuttipulloa täytyy jäähdyttää. Nyt nukkumaan. Annabellen lämpö on normaali. Hän ei ole enää kipeä. Kukakohan on matkalla kylään Annabellelle? Se on Baby Alive! Mutta Annabelle nukkuu vielä. Annabelle, herää! Sinulla on vieraita. Tule sanomaan päivää. Alive toi vaunuissaan mukana suosikkilelunsa. Herättyäsi pitää käydä potalla. Alive tahtoo myös potalle. Leikkikää yhdessä sohvalla. Niin minä valmistan teille maistuvan lounaan. Alive. Älähän kenkkuile. Vaihdoitteko leluja? Haluatko sinä yksisarvisen? Ole hyvä. On aika tulla pöytään. Puuro Alivelle.
puuro Anabelille. Syö. Puuro on hyvää. Nyt on teen vuoro. Ja nyt voitte taas leikkiä yhdessä.